Mä menen rehveille nyt. Eikä haittaa, mä menen rehveille. Mä haluan mennä nyt rehveille Tyyruksen kanssa. Jee, mennään treffeille Tyyruksen kanssa. Mihin sä viet mua? Minun katseeni! Lemmikki kivi. Haluaisin... Okei. Bookception. Täällä. Luut on tärkeitä. Mä vaan hämmentää toi mitä tuolla alla, että onks toi tulee sit tuolla tuonne tai jotain. Kyittiö! Kaikissa puolispaketeissa spagettia ja sipsejä. Käy roskiksessa koska vaan. Jaha. Vittu sans. Mua. Okei, eiköhän mennä. Mennään tänne makuuhuoneeseen. Jeppoi! Basically just happened. Olenko hyvin kuuluisa internetissä? Double digit follower count. Goofy font. Jodi. Yeah! Jada! Alkaa rehvit. Ensimmäinen askel, paina. Menimme treveille. Oh my god, mun treffivoimani. Yeah. Tää rupee tuntuu hirveesti Phoenix Wrightille tää musiikin takia. Behold! Tuntuu hyvältä.
Lahja! Spagettia! Ai, mitä täältä vastaa? Kaikki. Yes. Wow. Baby. Papa was my baby. No voi vittu. Haista paska. Baby.